Construction aita nyt vaan. Niin. Ihan just ollaan se. Pakko syödä vähän safkaa, mä en tiedä mitä tapahtuu. Tämä vaan flippaa meidän. Viimeinen ateria pojat. Nyt se on meno. Hei, nyt se näyttää kyllä vähän pelottavalta. Siinä on vaan aalto, se on vaan aalto. Let's go. You don't go down, boy. It don't go down. It don't go. Ihan vihreä tää aalto. Oh shit. Mitä? Nyt siellä on legit. Robin, it goes down. Siellä on legit. Maailman laidalla. Ei vittu, ei. Hän on käynyt poispäin. Mennäänkö meillä holvista läpi? Mennään holvista läpi. Ei vittu, se on oikeesti. Pitää kohdattaa, me ollaan se on oikeesti, se on... Se on oikeesti. Tippuu. Ei tippuu. Mä en uskalla. Tässä on kouhea virtaus tänne vittu. Mitä tää vittu? Ei vittu. Mitä? Poveri. Matti, poveri, F. Ei me putos! Ei oo! Ei mä kentä voi! Tota noin. Well, that works. That. So that went well. Oi vittu, ollaan väki. Ai vittu. It don't go down.